Hei, mulla on sulle mahtavia uutisia Ihanailolta. Nyt sullakin on mahdollisuus opiskella hyvinvointiohjaajaksi Päijät-Hämeen kesäyliopistossa Lahdessa. Minäkin aikanaan etsin koulutusta, joka perustuu tutkittuun tietoon ja josta mä saan ihan oikeasti konkreettisia työkaluja valmennukseni tueksi. Mulle ratkaisu oli tosi helppo, sillä Ihanailon hyvinvointiohjaaja koulutus tarjosi kaiken tämän ja itse asiassa tarjoaa vielä enemmänkin. Mä sain oivalluksia mun oman hyvinvoinnin edistämiseen. Mä sain olla valmennettavana ja samalla kehittyä valmentajana. Eli mä sain tutustua mun omiin heikkouksiin ja mun omiin vahvuuksiin. Ja bonuksena nyt mä voin hyödyntää kaikki nämä mun nykyisessä työssäni hyvinvointiohjaajana. Tuu mukaan ja vie sun oma valmennus ihan uudelle levelille. Ja käytä se itsesi sekä asiakkaidesi hyväksi. Ja jos sä haluat lisätietoa tai apua päätöksenteossa, minkä koulutuksen sä haluaisit itsellesi valita, niin kurkkaa ihmeessä Ihanailon nettisivut. Sieltä sä saat lisää tietoa ja varmaan apua sun päätöksentekoon. Tervetuloa Ihanailo-tiimiin. Hei, mulla on sulle ihan mahtavia uutisia Ihanailolta. Nyt sullakin on mahdollisuus opiskella hyvinvointiohjaajaksi Päijät-Hämeen kesäyliopistossa Lahdessa. Minäkin etsin aikanaan koulutusta, joka perustuu tutkittuun tietoon ja josta saan konkreettisia käytännön työkaluja valmennukseni tueksi. Päätös oli mulle helppo, sillä Ihanailon hyvinvointiohjaajakoulutus tarjoaa tämän kaiken. Itse asiassa vielä vähän enemmänkin. Muun muassa minä löysin ihania oivalluksia, miten mä voin lähteä edistämään mun omaa hyvinvointia. Sillä koulutuksessa sä saat olla myös valmennettavana ja kehittyä valmentajana siinä koko ajan. Sä löydät niitä ihania sun omia vahvuuksia matkan aikana. Ja nyt mä saan hyödyntää niitä kaikkia mun hyvinvointiohjaajan työssä, mitä mä oon tehnyt jo muutaman vuoden ja aion jatkaa. Meitä tarvitaan. Tuu mukaan ja vie se sun oma valmennustaito ja tieto ihan uudelle levelille. Sun omaksi hyödyksi ja tietenkin sun asiakkaidesi hyödyksi. Ja jos sä haluat vielä lisätietoa tai kaipaat apua sun päätöksenteossa, niin mene ihmeessä Ihanailon nettisivuille. Sä saat sieltä lisätietoa. Ja mä haluan toivottaa sut tietenkin Ihanailo-tiimiin mukaan. Tervetuloa! Hei, mulla on sulle ihan mahtavia uutisia Ihanailolta. Nyt sullakin on mahdollisuus opiskella hyvinvointiohjaajaksi Päijät-Hämeen kesäyliopistossa Lahdessa. Minäkin aikanaan etsin koulutusta, joka perustuu tutkittuun tietoon ja josta mä saan oikeasti konkreettisia käytännön työkaluja valmennukseni tueksi. Mulle ratkaisu oli helppo, sillä Ihanailon hyvinvointiohjaajakoulutus tarjoaa kaiken tämän. Itse asiassa vielä vähän enemmänkin. Muun muassa minä löysin tai oivalsin, miten mä voin lähteä edistämään omaa hyvinvointia. Ja siellä sä pääset itse kokemaan myös, että miten sä voit olla valmennuksessa mukana, eli valmennettavana, ja samalla kehittyä valmentajana. Mä löysin sieltä paljon mun omia vahvuuksia, jota mä tällä hetkellä voin hyödyntää mun hyvinvointiohjaajan työssä. Jos sä haluat lisätietoa sun päätöksenteon tueksi, niin käy kurkkaamassa Ihanailon nettisivut. Sieltä sä saat lisätietoa. Tervetuloa mukaan Ihanailo-tiimiin. Hei, mulla on sulle mahtavia uutisia Ihanailolta. Nyt sullakin on mahdollisuus opiskella hyvinvointiohjaajaksi Päijät-Hämeen kesäyliopistossa Lahdessa. Minäkin aikanaan etsin koulutusta, joka perustuu tutkittuun tietoon
ja josta mä saan ihan oikeasti konkreettisia käytännön työkaluja valmennukseni tueksi. Mulle ratkaisu oli silloin helppo, sillä Ihana Elo hyvinvointiohjaajakoulutus tarjoaa kaiken tämän. Itse asiassa se tarjoaa vielä vähän enemmänkin. Esimerkiksi silloin mä itse oivalsin, miten mä voin lähteä edistämään mun omaa hyvinvointiani. Mä sain olla valmennettavana ja samalla mä sain kehittyä valmentajana. Ja samalla mä opin myöskin niistä mun omista haasteista ja heikkouksista ja ennen kaikkea mun omista vahvuuksista, jota mä nyt saan hyödyntää mun hyvinvointiohjaajan työssä, jota mä oon tehnyt jo muutaman vuoden. Haluan tehdä vielä koko ajan lisää. Hei, tuu mukaan ja vie sun valmennustaitosi ja tietosi ihan uudelle levelille. Sun itsesi hyväksi ja sun asiakkaatesi eduksi. Ja jos sä haluat vielä lisätietoa ja apua sun omaan päätöksentekoon, niin käy katsomassa Ihana Elon nettisivuilta lisätietoa. Mut mun puolesta mä haluan toivottaa sut tervetulleeksi Ihana Elon tiimiin. Mitä?